Ajattelin aloittaa ihan toisesta asiasta, mutta nyt Bjarne toi niin voimakkaasti esille, että Sakari 14 ja 16, joka puhuu nimenomaan tästä tulevasta ajasta, sellaisesta ajanjaksosta, jossa kaikkien kansojen tulisi käydä kohti Jerusalemia, ja jos eivät ne sitä tee, niin niiltä loppuu Herran siunaus. Tämä on sellainen valtava näköala, jota kukaan ei uskalla sijoittaa tähän maailman aikaan, vaan sen täytyy tapahtua vasta tulevassa milleniaalisessa tuhatvuotisessa valtakunnassa. Sillä siihen Sakaria edeltävä profeetta Jesaja, kun te avaatte Raamattuun Jesajan kirjan toisen luvun kohdalta ja siitä luette viisi ensimmäistä jaetta, te huomaatte, että Jesaja puhuu asiasta, jota Sakaria täydensi muutama vuosisata myöhemmin. Sillä tuo Jesajan kakkonen mainitsee, että aikain lopulla Herran temppelin vuori on seisova kukkuloista korkeimpana, ylimpänä kaikista vuorista. Nyt ei mulla ole Raamattua edessä, mä luen sen jotenkin ulkomuistista. Ja kaikki kansat virtaavat sinne. Siis kaikki kansat. Kaikki pakanakansat. Ja ne lähtevät etsimään opetusta Jaakobin Jumalalta. Ne lähtevät etsimään siis suuntaamaan kohti Jerusalemia. Varmasti yhtenä ajankohtana on juuri lehtimäjä, jolla oli sukkot. He kuitenkin lähtevät sen kokonaismerkityksellisesti, he lähtevät etsimään opetusta Jaakobin Jumalalta. Ja nyt kun puhutaan kaikista kansoista, niin tarkoittaako se meitä suomalaisia? Joo. Tarkoittaako se islamilaisia arabikansoja? No ei islamilaisia, mutta arabikansoja kyllä. Sillä tuossa vaiheessa ei tunnusteta enää islamin Allahia, vaan Raamatun Jumalaa. Siis me olemme sellaisten näkyjen edessä, että tuo viimeinen 7 vuoden jakso, josta profeetta Daniel puhuu, ja joka ajoittuu juuri ennen tuhatvuotista valtakuntaa, ennen sieluvihollisen sitomista, ennen Messian fyysistä paluuta, ei siis seurakunta, joka on otettu jo temmattu 7 vuotta aikaisemmin, vaan hänen fyysistä paluutaan kaikkien pyhiensä kanssa, niin tuohon ajanjaksoon ennen sitä täytyy mahtua jotakin niin valtavia mullistuksia, että kaikki nämä pakanakansat, jotka ovat pääsääntöisesti Israel vastaisia, Raamattu vastaisia, ainakin islamilaiset kansat, heille täytyy tapahtua jotain niin mullistavaa, että he ymmärtävät, että heidän profeettansa Muhammed ei ollut oikea, eikä heidän Allahinsa ole oikea Jumala, vaan on vain Raamatun Jumala. Ja Jeesus Kristus, Messias, maailmanhallitsija. Siis tällaisten asioiden täytyy ajautua, osua ihmisten mieliin. Ja siitä ilmeisesti siellä tapahtuu tällainen oppimisvaihe. Ja kansat, jotka lähtevät kuuliaisina kohti Jerusalemia, saavat oppia, palaavat toteuttamaan tätä oppiaan. Ja toiset, jotka eivät näin tee, joutuvat kouluun, eli eivät saa sadetta ja paljon muutakin. Varmaan siunaus on siinä kaikkein voimakkaimpana. Tällainen ajanjakso on siis edessäpäin. Ja kuinka paljon täytyy tapahtua, jos me nyt ajatellaan, ystävät kalliit, tällaista, niin kuin mä olen jossain määrin liian pragmaattinen. Mä aina koitan sisäistää, mikä on mahdollista nyt ja mikä on mahdotonta tänään. Saattaa olla huomenna mahdollista. Mutta on aika vaikea kuvitella tällä hetkellä, että 1800 miljoonaa muslimia kääntyisi aivan tuossa tuokiossa hetkessä tunnustamaan Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojaksi, syntien sovittajaksi, hylkäämänsä oman Koraniin, haditeihin sidotun opetuksensa ja Allahin. Se tuntuu tällä hetkellä täysin mahdottomalta, koska pelkästään islamista luopuminen, siis muslimi, joka luopuu islamista ja kääntyy seuraamaan mitä tahansa muuta uskontoa, niin hän lyhenee 30 senttiä. Te varmaan ymmärrätte, mitä tämä tarkoittaa. Siis se on luvallista toimia näin.
Mutta aikanaan tulee, ne valtavat muutokset tulevat tapahtumaan. Siksi mä itse katselen laajemmalla perspektiivillä ja hieman kauemmaksi näitä asioita, kun vaikka kaikki aikaimerkit osoittavat monien profetioiden voivan jo täyttyä, Messiaan Jeesuksen voivan palata hyvinkin pian, niin silti tähän väliin mahtuu aukko, johossa täytyy olla vielä toteutumattomia profetioita ja valtavia maailmaa mullistavia tapahtumia. On muuten jännä, että tuo ajankohta tuhatvuotisessa valtakunnassa eivät ihmiset enää menekään Jerusalemiin. Ei ole sen nimestä kaupunkia, ei tunneta enää tuolloin. Nyt mä odotaisin, että joku voisi reagoida. Tuon kaupungin nimi on silloin Herra on täällä. Se lukee muuten Raamatussa. Silloin hän onkin siellä. Ja silloin hän hallitsee ja silloin on rauha. Silloin ei riidellä enää Jerusalemista eikä Israelin maasta eikä palestinaiset tappele tuulimyllyjä vastaan. Vaan silloin, kun rauhan ruhtinas hallitsee koko aluetta, koko maan piiriä, niin silloin vasta todellinen rauha tulee ja on olemassa. Siksi hänen kaupunkinsa nimikin muuttuu siksi, että hän on itse siellä. Niin kuin Jeesus itse käytti itsestään, kun te luette Raamattuun, hän sanoi monesti, minä olen. Hän tarkoittaa nimenomaan Jumalan lausumatonta nimeä. Niitä sanayhdistelmää ei saanut käyttää hebreassa, arameassa eikä kreikassa milloinkaan. Se oli kielletty, se oli Jumalan lausumattoman nimen lausuminen. Jeesus oli Kaifaan edessä, niin kuin me kaikki muistamme. Ja Kaifas kun ei voinut muuta enää tehdä, kaikki todistukset, jotka häntä vastaan esitettiin, osoittautuvat vääriksi, ja silloin hän lähti soveltamaan juutalaista lakia, jota ei saa ikinä soveltaa. Eli hän lähti vannottamaan syytettyä, oletko sinä syyllinen. Ei sellaista saa tehdä, ja juutalainen laki sallinut sellaista. Mutta hän kuitenkin teki näin, niin hän kysyi Jeesukselle, oletko sinä se ylistetyn poika. Hänkään ei maininnut Jumalan nimeä. Jeesus vastasi, minä olen. Hän lausui joko hebreaksi, tai kreikaksi egoeimi tai sitten arameaksi anahu. Jonkun näistä Jumalan lausumattomista nimistä hän tuolloin sanoi. Ja joskus nämä Raamatun pienet nyanssit ja tällaiset, ne avautuu aivan toisella tavalla, kun ymmärrämme sen, mitä todella tuossa kuuloisessakin paikassa tapahtui. Mä lupasin avata hieman tuota Lähi-idän eskatologis-poliittista tilannetta. En mä puhu tälle politiikkaa, vaan mä kerron, miten nykyajan tapahtumat, nämä nykyajan tapahtumat korreloivat Raamatun profetioihin. Se on jotain aivan mahtavaa, mitä me saamme nähdä. Ja edelleenkin sanoin, että jos mulla olisi joku sanonut 15 vuotta sitten tämän olevan mahdollista, Niin, mä olisin tässä sanonut, että ei kannata nähdä unta. Hienoa ajattelua, mutta ei pidä paikkaansa. Ja näin maailma muuttuu Eskoseni. Jumala sanoisi mulle, että näin maailma muuttuu Pekkaseni, ja täällä ole aina niin vakuuttunut asioista. No, me toimimme ja elämme ja ajattelemme aina kuuloistenkin mielikuviamme, olosuhteittemme, tietämyksemme mukaisesti. Mutta todellakin Lähi-idän toimijat, ne tekisivät sen aivan järjestelmällisesti, ne ovat toimimassa siten, kuten Jumala sanoi Hesekielin kautta Googille, minä käsken sinua Goog. Siis Jumala käskee ja käyttää näitä pakanaryhmittymiä, pakanakansoja oman tahtonsa ja oman toimintansa välikappaleina. Eihän kysele, haluaisitko se toimia tällä tavalla, vaan hän panee koukut Googin leukaan ja keskeisen hyökätä. Muuten me saatiin viisi kappaletta, minä käsken sinua Goog-kirjoja yhdeltä meidän jälleenmyyjältä. Ja me ollaan itse myyty 4 vuotta, 3 vuotta jo ei oota, että jos te haluat, jos teiltä puuttuu toi minä käsken sinua Goog, niin se on tuolla nyt vielä myynnissä. Nyt on muutama kappale. Se on meidän kaikkein nopeimmin myyty kirjamme, että se meni todellakin
nopeasti kaupaksi. No, nyt nämä asetelmat ovat lähteneet, mä puhuin teille Iranista, Iranin motiveista, tavoitella itselleen Jerusalemin hallintaa siltä osin, että heidän messiaaninen hahmonsa voisi lähteä maailmanvalloitusretkilleen. Ja Iran on sellainen profetioiden käynnistysnappula. Sehän on siis muinainen Persia, sitä muinaisempi Eelam, josta nuo kansat ovat lähteneet liikkeelle. Muun muassa romani heimo on lähtenyt sieltä päin, yksi osa heistä. Hehän ovat Efraimin jälkeläisiä. He ovat ajautuneet sinne ja lähteneet sieltä sitten pitkin maailmaa. Iran on se koko Lähi-idän primusmoottori, joka käynnistää näitä muita ympäröiviä kansakuntia kohti täyttämään niitä profetioita, jotka vielä odottavat täyttymistään. Iran on muodostanut ensinnäkin uskontolähtöisesti tällaisen valtavan uhkatekijän. Siis puhutaan islam-uskontona, käsittelee noin 20 eri uskon suuntaa, sunneja 80%, siioja 15-17 ja loput on sitten mitään sanomattomia. Mutta kuitenkin Iran on tuo siia-islamilainen valtio, joka muodostaa kaikkein voimakkaamman uhkatekijän myös muslimeja vastaan. Heillä on eskatologia, heillä on sama Korani, heillä on Mekka pyhä paikka, mutta siiolle on Jerusalem vielä tärkeämpi juuri niistä syistä, jotka mä teille mainitsin. Ja nyt nämä paikalliset Persianlahden arabivaltiot, joita on siis siellä, on Kuwait, Qatar, Bahrain, Saudi-Arabia, Emiraatit ja Oman, jotka ovat sunnimuslimeja. Niin nämä ovat Iranille uskonto-opillisesti käännytyskohteita. Ne molemmat ryhmittymät katsovat toisen, siis siiat katsoo, että sunnit on täysiä, ei nyt ihan pakanoita ole, mutta ne ei osaa ymmärrä islamista yhtään mitään, eli heidät täytyy käännyttää aitoon siia-uskontoon. Ja sunnit puolestaan katsoo, että siiat on ihan pihalla kuin lumihukot. Ne ei ymmärrä Koranista tuon taivaallistakaan. Eli nämä molemmat kokee toisensa tietyssä mielessä harhaoppisena. Ongelma muodostui siitä, että Iran on 5 kertaa voimakkaampi valtiona kuin kaikki nämä Persialahden sunnalaiset valtiot yhteensä. Ja he katsovat, että nuo valtiot on helppo yksi toisensa jälkeen napsaista pois ja liittää joko pakolla tai vapaaehtoisesti, todennäköisesti pakolla, liittää tuohon heidän siia-islamilaiseen hallintaansa. Siksi nämä 5 valtiota, puolitoisena valtiota, ovat muodostaneet parikymmentä vuotta sitten yhteen liittouman, jonka tarkoituksena on nimenomaan koota voimat yhteen, jotta he pystyisivät edes jollain tavalla vastustamaan Irania. No, he eivät pysty sitä vastustamaan, vaikka ne olisivat kaikki yhteen laskettunakin. Siksi heidän täytyy muodostaa liittouma ja etsiä tukea joltain alueen valtaryhmittymältä tai valtatekijältä, joka voisi suojella heitä. Ja jolla on vastaavanlaiset intressit Irania kohtaan kuin näillä sunnalaisilla valtioilla. Ja ainoa sellainen on Israel, joka on sotilaallinen ylivertainen mahti Lähi-idässä. Siksi ne valtiot ovat yksi toisensa jälkeen, Bahrain ensin, Emiraatit ensin, sitten tuli Bahrain perässä. Saudit kyttää tilannetta siinä sivussa. Oman on ihan liipasimella. Samoin Kuwait, no Kuwait on siellä kauempana, se tykkää enemmän noista hamasilaisista, mutta kuitenkin se on samanlainen tällainen uhanalainen laji Iranille. Nämä ovat liittoutumassa juuri Israelin kanssa siksi, että saisivat taakseen Israelin ydinasepelotteen. Ja tämä luo semmoiset jännittävät asetelmat, josta Hesekiel 38, muistaakseni jaet 12.13 mainitsee, että kun Gog aikanaan hyökkää kuin pilvi peittääkseen maan, niin kuin Hesekiel sen ilmaisee, niin siellä on ryhmä sivusta katsojia, jotka kulkevat nimellä Saaba ja Deedan ja Tarsiin kauppiaat.
jotka kyselevät tältä Googin ryhmittymältä, oletko menossa saamaan saalista, ryöstämään ryöstettävää. Eli Israel on silloin sellaisessa tilassa, että Goog pystyy sen yllättämään, ja se on vauras, koska sieltä heillä on jotakin sellaista tavoiteltavaa, jota Venäjän, Turkin ja Iranin johtama ryhmittymä haluaa itselleen. No se varmasti on ainakin energia ja Jerusalem. Nämä kaksi tekijää ovat aivan varmasti siinä mukana. Ja nyt me olemme näkemässä tämän Hesekielin profetian, 2500 vuotta sitten ilmaistun profetian toteutuvan. Tämä ryhmittymä on olemassa. Saba, Dedan, Tarsin kauppiaat muodostavat juuri ryhmän Jemenistä alkaen Kuwaitin saakka. Eli nuo sunnalaiset arabivaltiot, joita Iran pitää uhkatekijänä. Ei, tällaista ei voi keksiä, eikä tällaista voi ohittaa Raamatun profetioita tarkasteltaessa. Se on jotakin sellaista, joka on niin ilmeistä, että se lukee meidän sanomalehdissä joka päivä, ja juuri nyt muutama päivä sitten vietettiin tämän Abrahamin sopimuksen vuosipäivää, kun nämä persialaiset sunnalaiset valtiot lähtivät muodostumaan tai tunnustamaan diplomaattisesti Israelin. Eivät ne sitä tekisi ilman, ettei heille olisi siihen pakottava tarve. Ja se pakottava tarve kulkee nimellä Iran edelleenkin. Ja kun se aikanaan, jos saa ydinaseen, niin se tulee olemaan vielä suurempi uhka. Mutta jo nyt Iranin asevoimat ovat 3-4 kertaa suuremmat kuin kaikkien näiden arabivaltioiden yhteensä. Joten heillä on tällainen suuri huolenaihe, oman turvallisuuteen liittyvä huolenaihe. Ne ovat öljyrikkaita, Iran tarvitsee öljyä. Sitä ei pian varmaan kovin paljon käytetä, mutta kuitenkin se on vielä tällä hetkellä olemassa oleva strateginen ase. Me ystävät kalliit, emme voi olla huomioimatta tällaista, kun me luemme Raamattua ja tarkastelemme lopun aikojen profetiallista kenttää. Kaikki on aivan kuin lukisi Hesekielin kirjaa, joka on kirjoittu 2500 vuotta sitten, ja katsotaan, jaha, siellä on tällainen ryhmittymä, joka on yhtä mieltä näistä asioista, joka ei ole mukana Googin sotajoukoissa, vaikka sen mukana kaikki muut siellä melkein ovatkin. Tähän liittyen, kun mä sanoin aikaisemmin, että näissä profetaalisissa asioissa täytyy aina ottaa vähän tällaista etäisyyttä. Aikanaan tuossa Googin sotajoukkojen letkassa tulee olemaan mukana siis Venäjä, Turkki. Turkissa on 4 näitä Googin joukkoihin kuuluvaa ryhmää. Venäjä, Turkki, Iran, sitten se on Sudan. Ja sitten siellä on Libya. Ja nyt aika erikoinen asetelma tällä hetkellä. Sudan on hypännyt pois tuosta Googin tulevasta koalitiosta ainakin vähäksi aikaa. Se on solminut diplomaattisuhteet Israelin kanssa. Joten tältäkin osin, joko Jumala on tuupannut pikkusen näiden profeteiden täyttymystä eteenpäin, joten antanut taas pikkusen hengähdysaikaa näille skenaarioille. Ja sitten erittäin mielenkiintoinen Libya. Puut, se on muinainen Puutin valtakunta. Ja siellä on jännät asetelmat tällä hetkellä. Tiedän, että ei näistä puhuta meidän lehdistössä. Ja kun ei puhuta, niin minä puhun sitten täältä. Nimittäin Libya on jakautumassa kahtia. Tai se on jakautunut kahtia, ja siellä on presidentinvaalit joulukuussa. Siellähän entinen diktaattori Muammar Gaddafi surmattiin 10 vuotta sitten ja suistettiin valtaistuimelta. Sen jälkeen se on ollut tällainen sotalordien temmelyskenttä. Ja nyt Gaddafin poika Saif al-Islam Gaddafi on asettumassa presidenttiehdokkaaksi. Ja hän on liittoutunut sekä Turkin että Venäjän kanssa. Jos hänet valitaan presidentiksi, niin hän solmii
sotilaalliset ja diplomaattisuhteet Turkin ja Venäjän kanssa. Toisin sanoen siltä osin Gogin koalitio täyttyisi juuri tuolla Putin puoliskolla. Sen hänen vastaehdokkaansa on Khalifa Haifar, anteeksi, Hifter, sotalordi Hifterin poika, joka on asettumassa myös presidenttiehdokkaaksi, ja hän on esittänyt mielenkiintoisen ehdotuksen sekä Yhdysvalloille että Israelille. Jos te tuette hänen pääsyään presidentiksi, hän tulee solmimaan diplomaattiset suhteet ja sotilaalliset suhteet Israelin kanssa. Ja nyt te varmaan ymmärrätte, että tässä on mielenkiintoinen asetelma. Jos Gaddafi voittaa, hän Gogin koalitio lähenee. Jos Haftar voittaa, niin Gogin koalitio loittonee, eli sieltä puuttuu silloin Sudan ja Libya. Siksi näitä asioita täytyy tarkastella tällaisella varovaisella jänteellä hieman kauemmaksi kuin vain katsella, että nyt asiat ovat noin ja näin ja pian kaikki tapahtuu. Tämä on todella mielenkiintoinen asetelma eskatologisesti ajatellen, koska kaikki nämä palapelit tavallaan ovat naimisissa toistensa kanssa. Tekee mitä tahansa joku jossakin, se vaikuttaa aina kaikkeen muuhunkin. Ja tuo Iran on todellakin tämä arvaamaton tekijä tuossa tulevassa ajankohtaisuutislehdessä, niin joku teistä varmaan on sen tilannutkin, tarkastellen tuota Iranin tilannetta hyvin, hyvin analyyttisesti, mitkä eri vaihtoehdot sillä tulee olemaan. Mutta niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, jos kukaan ei tee yhtään mitään, niin vuoden kuluttua Iranilla on 2 atomipommia. Ja siitä eteenpäin sen on sitä enää turha sitten uhitella, koska se voi räjäyttää ne pomminsa missä haluaa, niin hän pystyy siirtelemään kevyesti paikasta toiseen. Miten meidän sitten on suhtauduttava kristittyynä ja Raamatun eskatologisesti näihin tällaisiin liittoumiin, joita Israel on tekemässä islamilaisten valtioiden kanssa? Siellähän on mukana näiden mainitsemieni lisäksi myös Marokko, joka on perinteisesti ollut tukemassa aina kaikkia sotia Israelia vastaan. Onko Israel tekemässä itselleen karhunpalvelusta vai tällaista raamatullis-sotilaallista palvelusta? Se on kuitenkin tekemisissä ryhmien kanssa, joiden perusideologiaa säätelee islam, Korani ja Muhammedin opetukset haditeissa. Se on asia, josta yksikään näistä valtioista ei ole luopunut, eivät ole luopuneet tästä islamin opetuksista eikä Koraniin sidotuista määräyksistä. He ovat edelleen sitoutuneet täysin niihin, tosin ne käyttävät tällaisia Koraniin sidottuja tällaisia jaksoja, joissa on lupa tehdä määräaikaisia sopimuksia ei-islamilaisen ryhmittymän kanssa. Mutta niistä voidaan luopua välittömästi, kun ollaan tultu riittävän vahvoiksi itse, jotta toi eroaminen olisi mahdollista. Nämä on hieman vähemmin käsiteltyjä missään suomalaisessa mediassa tai yleensäkään näissä islamin eskatologisissa asioissa, mutta nämä on kuitenkin asioita, jotka säätelevät heitä opillisesti. Ei kellään muslimilla ei ole oikeutta heidän oppinsa mukaan siis luopua islamista. Toisaalta islamiin sidotut opit määrittelevät myöskin sen, että juutalaisvaltio täytyy hävittää ja koko alue täytyy olla islamilaisen ryhmittymän hallussa. Nämä on peruuttamattomia asioita, jotka löytyy islamin opetuksista. Jos tulee väliaikaisia katkoksia, jos tulee tämmöisiä rauhansopimuksia, niin niitä ei ole välttämättä tarkoitus pitää lopullisesti voimassa. Vaikka tällä hetkellä tilanne näyttävät siltä, eivät nuo valtiot lähtisi tekemään Israelin kanssa yhtään mitään, jollei niitä itseään pelottaisi uhka nimeltä Iran, joka siis muodostaa tavallaan tässä merkityksessä raamatullisen
tällaisen liittolaisuuden Raamatun profetioiden kanssa. Se ajaa nuo valtiot toimimaan siten, että ne eivät ole sotilaalliset uhkatekijöitä Israelin kanssa, pikemminkin liittolaisia. Mutta se on lopullinen päämäärä eikä lopullisesti mahdollista. Jossain kohtaa heidän täytyy luopua niistä ajatuksistaan ja lähteä jälleen tunnustamaan omaa oppiaan. Tai sitten, jos asiat ajatuu niin pitkälle, että se tapahtuu vasta 1000-vuotisen valtakunnan aikana, niin silloinhan asiat ovat ihan ok. Mutta jos Israel lähtee tekemään muslimien kanssa sopimuksia, niin se toimii itse oman uskonto-oppinsa vastaisesti. Sillä islam uskontona ei tunnusta juutalaisuutta, se ei tunnusta Israelin oikeutta olla olemassa, se ei tunnusta myöskään kristinuskoa miksikään uskonnoksi muuksi kuin harhaopiksi. Ja nyt mä olen miettimässä, että uskallanko ajatella asiaa tällä tavoin, mutta ainakin se on mahdollista, että Jesajan profetia luvussa 28, jakeessa 14 ja 16 saattaa olla toteutumassa juuri sitä taustaa vasten, että Abrahamin sopimukset tehtiin vuosi sitten ja ne laajenevat ja ne tulevat kulminoitumaan ensi vuonna avattavassa suuressa uskontokeskuksessa, joka avataan Abu Dhabin ulkopuolella, siis emiraattien ulkopuolella olevassa saaressa, johon yhteen uskontokeskukseen tulee moskeja, synagoga ja kristillinen kirkko. Nämä kolme uskontoa eivät voi olla kaikissa asioissa samaa mieltä. Yksi tunnustaa Mariaa, toinen tunnustaa Jeesusta ja kolmas odottaa Messiasta ja neljäs Muhammedia. Onko kysymyksessä se, josta voidaan käyttää nimitystä liitto kuoleman kanssa? Sen vuoksi kuulkaa Herran sanat ja pilkkaajat. Siis nyt Jumala puhuu omasta kansastaan käyttää nimitystä pilkkaajat. He ovat siis tehneet jotakin sellaista, joka ei ole Jumalan mielenmukaista, vaan joka pikemminkin suututtanut Herran. Te pilkkaajat, jotka hallitsette tätä kansaa, joka asuu Jerusalemissa. Te sanotte, me olemme tehneet liiton kuoleman kanssa. Olemme tehneet sopimuksen Tuonelan kanssa. Tulkoon vitsaus kuin tulva, ei se meitä saavuta. Sillä olemme tehneet valheesta turvamme ja piiloutuneet petokseen. Sen tähden sanoo Herra, Herra. Ja tuossa, niin kuin mä aikaisemmassa mainitsin tuossa kirjassa, niin tässä kohden hebrealainen Raamattu käyttää sanoo Adonai ja Elohim, eli isä ja poika. Eikö se ole muuten jännä? Sitten hän mainitsi näin, katso, minä lasken Sionin peruskiven, koetellun kiven, kalliin kulmakiven, lujan perustuksen, joka uskoo, se ei säiky. Näin profeetta Jesaja 2700 vuotta sitten ilmoitti kansalleen, että te tulette aikanaan toimimaan tällä tavoin. Te tulette tekemään liiton jonkun ryhmittymän kanssa. Tässä voi olla kysymys antikristillinen tai sitten tämä arabivaltioiden kanssa tehdyt sopimukset. Kummakin lopputulos on sama ja kumpikin on Jumalalle kauhistus. Kun samassa yhteydessä Jesaja kuvailee ensimmäisen Pietarin kirjan lukua 6, jossa mainitaan tästä kalliista kulmakivestä, joka on siis Messias Jeesus Kristus itse, niin hän toteaa, että te olette uskonto-opillisesti hylkäämässä hänen poikansa tulevan ristintyön ja sovituksen. Ja ottamassa itsellenne jotakin sellaista tukea ja turvaa, jossa Jumala on kaukana. Ensimmäinen Pietarin kirja, toinen luku, jakeet 6 ja 10. Te löydätte sieltä tämän kristityn identiteettijulistuksen, jossa mainitaan kallista kulmakivestä, jonka rakentajat hylkäsivät ja joka on kristityille se kallis kulmakivi, johon
me asetamme toivomme ja joka on tehnyt meistä pappisvaltakunnan, Jumalan omaisuuskansan, julistamaan hänen tekoja, joka on meidän kutsunut pimeydestä valkeuteen, eli Uuden liiton seurakunta. Ja tämän Israel kansakuntana on hyljännyt ja ottanut vastaan jotakin muuta, joka ei ole Jumalan mielenmukaista. Sama Jesaja jatkaa sitten tästä samasta aiheesta, sama luku 28 ja 18. Hän kuvailee, miten tämä kokonaisuus tulee toteutumaan. Teidän liittonne kuoleman kanssa pyyhkäistään pois. Sopimuksenne tuonelan kanssa ei kestä. Kun vitsaus tulee kuin tulva, se tallaa teidät maahan. Näin Jumala toimii ja on ilmoittanut kansalleen jo etukäteen, että te tulette aikanaan toimimaan tällä tavoin. Osaatteko te lukea ennustuksia, osaatteko te tulkita Vanhan testamentin profetioita, niitä joihin te panette toivomme? Niin kuin Jeesus sanoi aikansa oppineille, että te tutkitte kirjoituksia ja etsitte niistä oppia ja autuutta, ja minusta ne ovat kirjoittaneet. Erittäin tunnettu juutalainen rabbi Yitzhak Berri kuvaili tätä kristinuskon ja juutalaisuuden suurta juopaa seuraavalla tavalla. Hän katsoo juutalaisten olevan edelleen Jumalan suosiossa siksi, että he ovat pitäneet vanhan liiton voimassa. Hän mainitsi näin, koska olemme papillinen kuningaskunta ja pyhä kansa, juutalaiset tietävät myös kuinka katua. Ja sitä me teemmekin jokaisena Jom Kippurina. Tämä on siis erittäin tuore asia. Vain muutama päivä sitten vietettiin Jom Kippuria. Ja päivittäisten rukoustamme kautta me olemme pitäneet liiton voimassa, ja jos Jumalan tahto on, niin se luetaan meidän hyväksemme. Siis, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, rabbit eivät ole edes rehellisiä itselleen. Jeremia 31, jakeet 31 ja 32 mainitsee tästä nimenomaan aivan päinvastaista tästä Yitzhak Berrin väittämästä, koska me olemme papillinen kuningaskunta ja pyhä kansa, niin olemme pitäneet liiton voimassa. Jeremia mainitsi, että tulee aika, jolloin minä teen, siis Jumala itse puhuu, Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. Sitten mainitsi lisäksi, en tee sellaista liittoa, anteeksi. En tee sellaista liittoa kuin tein heidän isiensä kanssa, kun tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omakseni. Nyt rabbi väittää, että he ovat pitäneet liiton voimassa, vaikka Jeremia on ilmoittanut ajat siitä, että te olette rikkoneet liiton. Ja tämä uusi liitto sorvattiin 2000 vuotta sitten Kolkatalla. Mutta täytyy hyväksyä. Ei juutalainen pelastu sillä tavalla, että hän väittää vaan, että he pitävät liiton voimassa, vaikka he eivät sitä pidäkään. Siksi he eivät ole rehellisiä itselleen tänään ollenkaan. Siksi Jeesus sanoi heille jo aikana 2000 vuotta sitten, että oikein on Jesaja teistä puhunut. Teillä on korvat, jotka eivät kuule, silmät, jotka eivät näe, ja sydän, joka ei ymmärrä, ja enkä minä teitä parantaisi. Heillä on siis tämä hengellinen peite silmillään, joka estää heitä näkemästä totuutta, näkemästä todellista pelastusta Jeesusta Kristusta. Paavali mainitsi tästä myöskin ja toteaa, että aikanaan tuo peite tullaan nostamaan pois. Tänään juutalaiset eivät vain tahdo ymmärtää, eivätkä uskoa sitä, että he ovat itse tuon liiton rikkoneet. Toisin sanoen he syyllistävät Jumalan
ne eivät sitä suoraan sano, mutta he tekevät Jumalan sanan tyhjäksi, kun väittävät, että he eivät ole rikkonut tätä liittoa, vaikka Jeremia on ilmoittanut, että te olette rikkonut sen liiton. Siksi evankeliumin sanoma on ainoa, joka vapauttaa heidät, joka nostaa tuon peitteen pois. Siksi evankeliumin sanoman esillä pitäminen, se on juutalaiselle aivan yhtä tärkeä kuin kelle tahansa muullekin. Se, että me siunaamme heitä kukin omalla tavallamme, rukoilemme heidän puolestamme, pidämme asioita esillä niitä oikealla nimillä, mikä on tänään melko harvinaista. Yleensäkin, kuten jo tuossa Jarni alussa luki tuon Risto Auvisen kolumnin, niin se on jopa hävinnyt jo meidän kansankirkkomme tietoisuudesta. Ja kaikki tämä kulminoituu kysymykseen palestinalaisista, kun Israel ei anna palestinalaisille omaa valtiota. Kaikki pyörii tuon valheen ympärillä. Tänään juutalaista uskoa tunnustaa noin 16-17 miljoonaa. Juutalaista nyt ei ole kysymys, että kaikki olisivat etnisiä juutalaisia, vaan he tunnustavat juutalaista uskoa. Israelissa on messianisia juutalaisia noin 30 000. Maailmanlaajuisesti heitä on noin 10 kertaa enemmän, eli 300 000, ehkä vähän yli 350 000. Ja kun laskette sen ja 17 miljoonan välisen suhdeluvun, te huomaatte, että messianiset juutalaiset ovat marginaalissa. He ovat siellä prosentin ja parin välillä jossakin. Toisin sanoen, on jopa helpompaa evankelioida muslimia tänään kuin juutalaista. Muslimit ovat paljon hanakkaampia ottamaan vastaan Jeesuksen, koska kristillisen rakkauden sanoma, jota meidän pitäisi julistaa ja myös näyttää se käytännössä, se on paljon tehokkaampi väline kuin me osaamme ehkä arvatakaan. Jumala vaikuttaa meissä niin tekemisen kuin tahtomisenkin. Siksi mä väitän, että meillä jokaisella, joka tässä salissa on, minä mukaan lukien, meillä on aivan varmasti ystävissämme, omaisissamme, työtovereissamme, tuttavapiirissämme joku, jolle emme ole vielä kertoneet Jeesuksesta. Ainakin minulla. Mä olen muuten kauhean huono evankelista, mä kerron teille, mutta älkää sanoko kellekään. Mutta se on aivan totta. Mä olen tavattoman huono kertomaan. Silloin kun pitäisi suuni avata, niin sieltä ei tule hänkytystä. Mutta joka tapauksessa meillä varmasti on jokaisella joku, jolla me voimme kertoa Jeesuksesta. Ja joka sitten voisi kertoa Jeesuksesta edelleen. Ja näin tämä ketjureaktio voisi paisua ja paisua ja paisua. Jos me toimisimme tällä tavoin, niin Suomi olisi evankelioitu hyvin nopeasti. Mutta kun te olette fiksuja kristittyjä, niin te toimitte eri tavalla. Mutta joskus tämä tuntuu niin kuin se, mitä minun pitäisi sanoa, se muuttuu joksikin aivan toiseksi, mitä minun ei pitäisi sanoa. Evankeliumin sanoma, siitä jääkin se teho pois, jota Paavali aina peräänkuulutti, kun me saarnaamme ristiin naulittua Kristusta. Ja siinä silloin toimii myös Jumalan pyhä henki. Ja missä Jumalan pyhä henki toimii, sillä tapahtuu ihmeitä ja merkejä ja ihmisiä tulee uskoon. Tämä on äärettömän yksinkertainen resepti. Evankeliumi leviää siinä määrin ja siinä mittakaavassa, kuin me olemme käytettävissä. Kuin me olemme Jumalan hengen käytettävissä. Ja meillä on annettu vielä tällainen valtava voimalataus sitä varten. Meillä on annettu jo ilmoitus siitä, että henki jopa kulkee edellemme ja valmistaa niitä hyviä töitä, jotta me niissä vaeltaisimme. Avain on siis me, kristityt, miten me annamme itsemme Jumalan käyttöön. Kun me rukoilemme, mekin monta kertaa päivässä, me esitän Jumalalle pitkän listan asioita, Herra näin ja näin ja näin. Ja sitten nimi alle, Pekka Sartola haluaa, että se toimii tällä tavoin. Usein
Mä unohdan sen, että enkä kysykään Jumalalta, Herra, mitä minä voin tehdä sinun hyväksesi, sinun valtakuntasi hyväksi, sinun evankeliumisi hyväksi. Kun me käännämme tämän meidän rukouselämän tähän suuntaan, niin mä olen täysin vakuuttunut siitä, että alkaa tapahtua myös jotakin. Silloin Jumalan henki pääsee nostamaan esiin ristiin naulittua Kristusta ja vain häntä. Siellä ei todellakaan ole muuta. Tietä ei juutalaiselle, ei muslimille, ei kreikkalaiselle eikä suomalaiselle pelastua kuin se, että hän ottaa henkilökohtaisesti vastaan Jeesuksen hänelle tarjoaman sovituksen ja pelastuksen. Tämä kynnys on tällä hetkellä juutalaisuudessa äärettömän korkea. Jotenkin se kasvaa kasvamistaan. Se kasvaa heidän keskuudessaan, jotka etsivät sille korvaavaa teologiaa. Korvausteologia toimii juutalaisuudessa tänään hieman käänteisessä mielessä. He etsivät Kristukselle korvaavaa teologista yhteyttä Jumalaan. Ei ole olemassa oikotietä. Ei ole olemassa sellaista oikotietä, joka ohittaisi Golgatan työn, haudan ja ylösnousemuksen. Meidän uskomme on ankkuroitu näihin asioihin. Ja tämä ankkuri on luja ja vahva, ja se perustuu Jumalan lupauksiin ja sanaan. Ja se kestää, se on kestänyt 2000 vuotta, ja se kestää niin kauan, kunnes hän tulee ensin hakemaan omansa, ja sitten palaa omiensa kanssa hallitsemaan maanpiiriä. Tämä on sellainen eskatologinen kokonaiskuva. Ja tähän väliin, tämän päivän ja sen päivän väliin, mahtuu vielä näitä toteutumattomia profetioita. Mahtuu meidän itse kunkin meneminen omaan sisimpäämme ja arvioimaan, kuinka aktiivinen minä olen Jumalan hengen käytettävissä, kuinka aktiivisesti minä evankelioin. Olenko minä kertonut sille ja sille kaverille Jeesuksesta? Emme voi ketään pakottaa uskoon, emmekä saattaa ketään uskovaksi, mutta meidän tehtävämme on kertoa sitä asiasta. Raamattu sanoi, että kuinka suloiset ovat niiden jalat, jotka julistavat evankeliumia. Siksi minua siunaa aina, kun mä istun tuossa penkillä ja katson tuota teidän mahtavaa taulua tuossa, joka toteuttaa, joka kehottaa juuri lähetyskäskyyn. Menkää kaikkeen maailmaan. Tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Se on se meidän evankeliointimme päämäärä. Tehdä opetuslapsia, ja opetuslapsi tekee jälleen opetuslapsia, jotta koko maailma tulisi evankelioiduksi. Emme me koskaan tule sitä saavuttamaan täällä ajassa. Tänne, kun ilmestyskirjan tapahtumat alkavat realisoitua, seurakunta on pois täältä, alkavat antikristilliset ajat, juutalaiset aloittavat omat uhraamismenettelynsä, omatekoiset Jumalan lepyttämismenetelmänsä tuolla kolmannessa temppelissä, ja tulevat kohtamaan antikristilliset vainot ja ilmestyskirjan kauheudet. Niin siihen on vielä aikaa. Me olemme silloin poissa täällä. Me katselemme näitä asioita jostakin muusta näkökulmasta silloin. Mutta tänään ne ovat meille vielä edessä olevaa ajankohtaista realismia. Tänään meidän tehtävämme on todellakin koettaa saada tuo ylöstemmattavien joukko niin suureksi kuin mahdollista. Se on meidän tehtävämme niin seurakuntana kuin jokaisen yksittäisen kristityn kohdallakin. Ei meillä ole mitään sen tärkeämpää tehtävää, oleellisempaa tehtävää kuin evankeliointi ja seurakuntana ja yksittäisenä kristittyinä valmistaa itseämme ja seurakuntakokonaisuutta tätä jaloa tehtävää varten. Siihen meidät on kutsuttu ja siihen meillä on annettu kaikki varustus ja kaikki voima. Kiitos ystävät, kun jaksoitte kuunnella. Tämä ei mennyt minun käsikirjoitukseni mukaan. Tämä loppuosa oli Jumalan hengen suoraa puhetta teille. Minulla oli aivan toinen teksti tähän loppuun, mutta koin sen nyt niin voimakkaasti
että mun täytyy näistä asioista puhua. Mun täytyy nyt puhua, että seurakunnat heräisivät, jotta syntyisi herätys. Jotta me kristityt, yksittäiset uskovat, heräisimme ymmärtämään, miksi me olemme kristittyjä. Me olemme kristittyjä siksi, että meillä on iankaikkinen varmuus ja tietoisuus siitä, että me olemme hänen lapsiaan, kuulumme hänen valtavaan taivaalliseen perheväkeensä globaalina suurena yhteisönä. Mutta tätä ilosanomaa me emme saisi kätkeä sydämeemme ja herkutella sillä hengellisesti, vaan levittää sitä, pitää tietoisuutta ihmisille tästä valtavasta pelastusmahdollisuudesta. Jumalan henki on paljon, paljon auliimpi toimimaan, kun me kristityt olemme valmiita julistamaan kristinoidittua Kristusta. Tämä on Israel teemailta. Mä päätän tähän, mutta mä pyydän että, ja rukoilen, että nämä sanat saisivat jäädä teidän sydämiinne itämään, kantamaan hedelmää ja ennen muuta sitä näkyvää hedelmää, joka myöskin saisi sitten aikaan tuolla kansojen keskuudessa, pimeässä maailmassa sitä ihanaa kirkkautta, joka vetää ihmisiä iankaikkisen elämän tielle. Mä pyydän ystävät, että jos jaksatte nostaa ylös kanssani ja siunaamaan Israelia, sillä meillä on annettu siunattu lupaus puhua, ensinnäkin siunata Jerusalemia, josta saa Jumalan siunauksen, ja myöskin siunata tai pyytää Jumalaa siunaamaan omaa kansansa Israelia. Ja kerron teille lyhyen anekdootin, olen se varmasti tässä maininnutkin, mutta me käytämme tässä Herra kirkastakoon kasvonsa. Tämä sana kirkastaa tarkoittaa täsmälleen, että Messiaan kasvot kirkastuisivat Israelille. Sillä se on heille ainoa pelastuksen lähde ja tie. Tämä Aaronin siunaus. Herra, siunatkoon sinua, Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle, ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi, ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.